Ihan mahtavaa, ihan mahtavaa. Keitä te ootte tullut kattoon tänään? Joo, mä melkein ymmärsin. Ihan käsittämätöntä. Ihan hullu. Kai se on myötä, etten mä osaa muuta. Hei mä haluun jakaa sunkaan kaiken mikä mulle merkkaa. Jos kiinnostut niin seuraa mua. Hei kuule tää on sulle multa, sulla on vapaus ja valta. Jos haluat mukaan seuraa mua.